Arvoisa puheenjohtaja, ärade ordförande, rakkaat kokoomuslaiset, kära samlingspartister. Mä oon elämäni aikana pitänyt tuhansia puheita ja esiintymisiä, mutta mä myönnän ihan suoraan, että tämä on elämäni suurin puheenvuoro. Minä en ole koskaan jännittänyt näin paljon. Ystävät, tämä on niin suuri puheenvuoro, että tänään minulla on 4 pointtia. Ennen kuin pääsen varsinaiseen puheenvuoroon, niin aloitamme vähän eri tavalla. Meillä tulee olemaan 2 erillistä esiintymiskohtaa, josta ensimmäinen kulkee nimellä Pecha Kucha. Se on arkkitehtien käyttämä menettely, jossa 2 minuutin sisällä näytetään 6 kuvaa, jotka kertoo jonkun tarinan. Ajatus tietysti Taru Tujusen, pidin sitä EU-vaalien aikana täysin idioottimaisena, ja siksi teen sen uudestaan tässä. Eli Pecha Kucha lähtee tästä. Ennen kuin sanotte, että onpa Söötin näköinen kaveri, niin muistutan, että syntyessäni painoin 5,5 kiloa ja olin naisten klinikan painavi lapsi 20 vuoteen. Kyllä, urheiluhullu, unelmoin aina urheilijan ammatista, ensin jääkiekkoilijan, sitten golfarin, ja epäonnistuin niissä molemmissa totaalisesti. Siksi seuraava kuva, joka on valmistujaisjuhlista Yhdysvalloissa. Kuvassa edesmennyt äitini. Se oli ylpeä hetki meille kaikille. En ollut koskaan koulussa mikään akateeminen poika, elin kielillä. Minua kiinnosti tasan 3 asiaa, olut, urheilu ja tytöt, eikä välttämättä tässä järjestyksessä. Siksi äitini on tyytyväinen, että poika pärjäsi koulussa. Tässä poliittisen urani alku. EU-vaalit 2004. Ei, kyseessä ei ole Kirsi Pihan Philly Shave-mainos, vaan 115 000 ääntä ja kokoomukselle 4 paikkaa. Jyrkin ensimmäiset vaalit, Jyrkin ensimmäinen jättiläismäinen voitto. Ja tässä, anteeksi, mä poden edelleen 40-vuotista miehen kriisiä. Siksi minä liikun. Tuuletanko tässä siksi, että tulen Kalmarissa Ruotsissa teräsmieskisassa maaliin? Ei, vaan sen takia, että toi kaveri, joka häviää mulle, on ruotsalainen. Mun työ sekä ulkoministerinä että ulkomaan kauppaministerinä on vienyt mut maailman eri kolkkiin. Tämä oli yksi hienoimpia hetkiä. Me olimme Lusakassa, Sambiassa, slummialueella ja näytin Nokia-puhelimestani kuvia omasta perheestä ja lapsista. Se vilpitön ilo, mikä köyhyyden keskellä löytyy tämän tyyppiseltä porukalta, sitä ei kannata koskaan unohtaa ja kun sen kerran näkee, niin sen tuntee lopun elämänsä. Ja viimeinen kuva, hyvät ystävät, on 25.5. EU-vaalit, jotka me voitettiin suuresti. Me olemme eläneet yhdessä historiallista aikaa, 10 vuotta, 10 vaalivoittoa. Minulla henkilökohtaisesti tästä on kiittäminen koko tiimiä, mutta erityisesti erästä nuorempaa valtiomiestä, joka istuu tuossa eturivissä. Jyrki, ilman sinua minä en seisoisi tässä. Kiitos. Ja tästä lähtee toinen osio. Meillä ei ole varsinaista esittelypuheenvuoroa, mutta lähdimme kyselemään porukolta ympäri Suomen maata, millaisesta kaverista tässä on kyse. And after that, as a Nordic, after that, as a European, and then only as a citizen of the world. So there isn't really that much that I would have done differently, and I'm not the type of person who looks back. I just want to look forward, and I'm really happy that we still have our heads above the water. The PISA studies are a blessing in disguise for us. The fact that we've been ranked number one for so many years shows all the international companies that want to invest in Finland that, hey, these guys have a well-educated labor force.
Miksi Alexander Stubb? Alexander Stubb on lahjakas, hän on tulevaisuuden ihminen. Tarvitsemme nyt vahvaa virtaa ja sellaista johtajaa, joka tätä uutta ihmisen lajia myös pitää kunniassa samalla kumminkin antaen historialle kaiken arvon. Sellaiseksi minä olen hänet tunnistanut. Miksi Alex? 3 pointtia. 1. Arvot. 2. Johtajuus. 3. Karisma. Hei, me tarvitaan sellainen johtaja, joka saa nuoret mukaan. Me ollaan tulevaisuuspuolue, me ollaan uudistuva puolue ja Aleksi on juuri oikea henkilö. On ollut monella koulukierroksella mukana ja siellä näkee, miten jengi lähtee mukaan heti. Mun mielestä kokoomus on Suomessa se puolue, jonka pitää pystyä keksimään uutta ja miten Suomi saadaan uuteen nousuun seuraaville vuosikymmenille. Meidän pitää miettiä, että millainen Suomi on 2017, millainen se on 2020-luvulla, millainen se on 2030-luvulla. Me tarvitaan visioa, me tarvitaan meidän omaa ideologiaa niin, että tämä ei olisi pelkkää reagoimista siihen, että mitä muut meille tuo, vaan meidän pitää olla aktiivisia. Minulle on tärkeää, että Alex arvostaa opetusta ja koulutusta ja haluaa myös kehittää niitä. Mielestäni Alex on kokoomuslaisuutta parhaimmillaan. Nyt on kyse johtamisesta. Alex on johtaja, joka ottaa tilanteen haltuun. Hän on rohkea visionääri, oivaltava ja innostava. Alex osaa kohdata ihmiset ja kuunnella. Alex on inhimillinen. Politiikassa inhimillisyyttä tarvitaan. Kokoomuksen seuraavan puheenjohtajan tärkein tehtävä on saattaa puolue selvään vaalivoittoon tulevissa eduskuntavaaleissa. Monsieur Stubb on EU-vaaleissa osoittanut, että hänenlaiselleen on kannatusta isänmaamme joka kolkassa. Toisaalta Stubb on osoittanut kykyä suunnan näyttämiseen ja vahvaan poliittiseen johtamiseen ottamalla valtavirta poliitikoista poikkeavasti rohkean kannan NATO-kysymyksessä. Kokoomus ja suomalaiset tarvitsevat juuri nyt Alexia. Kokoomuksella on nyt, jos koskaan, mahdollisuus tähän aikaan valita todella pätevä puheenjohtaja. Alex on ennakkoluuloton, monikielinen ja kansainvälisesti verkostoitunut osaaja. Ja mikä hyvää, Alex on mies kansan mieleen. Mielestäni Alexia kuvaa yksi sana ylitse muiden. Hän on dynaaminen. Hän on kiinnostunut, hän osaa kuunnella, mikä ei tuntu oudolta, kun hän on niin vilkas, mutta hän osaa kuunnella vaikka iollaan. Hän on myös erittäin uskomaton siinä suhteessa, että hän pystyy keskustelemaan myös eri mieltä olevien kanssa ja myös ottaa opikseen, kun keskustellaan. Alexanderissa on sekin hyvä puoli, että en ole kyllä kuullut sen miehen suusta pahaa sanaa toisista. Historia on osoittanut, että ei ole hyvä olla yksin. Natossa tehdään päätöksiä, jotka koskevat meitä suomalaisia, mutta me ei olla nyt siellä mukana tekemässä niitä päätöksiä. Mä kannatan Alexia, koska Alexin mielestä NATO-jäsenyys on osa Suomen tulevaisuutta. Alexilla on vahvaa sanottavaa. Hän kykenee kyseenalaistamaan, tekemään rohkeita avauksia ja uudistamaan politiikan toimintatapoja. Suomella ja suomalaisilla on edessään hyvin paljon vaikeita ratkaisuja. Paras henkilö kertomaan, miksi näitä ratkaisuja on tehtävä, on Alexander Stubb. Well, Alexander Stubb is a good friend of mine, among very many other friends, of course, in Finland and in the Kokoomus. I got to know Alex quite a number of years ago when he was a very ambitious and a very successful member of the European Parliament. And I was fortunate to be able to work with him when he was also Minister for Foreign Affairs. And he's a very good representative of a modern, engaged, outward-looking, successful Finland. And it is not for me to go into the decision that you will take, but I wish all of you, and Alex in particular, all the best of luck. Monet ovat kummastelleet, miksi ihmeessä minä olen Alexin tukiporukoissa mukana. Meidän mielipiteethän nyt eivät aivan samanlaisia kaikilta osin ole. Alex käyttää pinkkiä, pöksyjä. Minä en todellakaan. No, me etsimme kuitenkin kokoomukseen johtajaa ja Alex on juuri sellainen. Hän osaa kuunnella ihmisiä, delegoida, osallistaa sekä innostaa ihmisiä. Hän on visionääri, joskus todella vauhdikaskin. Tällaistahan me juuri tarvitsemme, todellista johtajaa.
Minä olin poliitikkona liberaali, radikaali, dynaaminen, konservatiivi. Ja olen kokenut, että poliittisesti Alexander Stubbissa on hyvin samoja piirteitä tilanteen mukaan asian vaatiessa ja joka tapauksessa kunnon pohjimmainen konservatiivinen virta siellä kulkee. Tuolla ylhäällä. Voi olla, että et pidä pinkkejä housuja, mutta nämä pinkit sukat on iltajuhlaa varten sulle tänään. Hyvät ystävät, tänään ei ole kyse Jannesta, Paulasta tai Aleksista, vaan on kyse meistä, kokoomuksesta. Viimeisen 10 vuoden aikana me olemme voittaneet tai olleet suurin puolue kaikissa vaaleissa. Ja nyt on kyse siitä, miten me yhdessä voimme voittaa ja olla suurin seuraavan 10 vuoden aikana. Ja siihen minulla on tänään meidän näkökulmasta 4 vastausta. Ensimmäinen on johtajuus. Me kokoomuksessa olemme ajattelevien ihmisten puolue. Me olemme avoimuuden, kuuntelun, keskustelun ja luottamuksen puolue. Me myös uskallamme myöntää epätäydellisyyden ja virheen. Me autamme kaveria, kun on tapahtunut virhe. Me onnittelemme kaveria, kun olemme jossain onnistuneet. Ei tätä työtä valtakunnan politiikkona yksin tehdä. Siihen vaaditaan tiimi. Se tiimi on kansanedustajat. Se tiimi on puoluevaltuusto. Se tiimi on kenttä. Me teemme tämän yhdessä. Meillä on aivan valtavasti osaamista puolueessa. Hyvinä ja huonoina aikoina me tuemme toinen toisiamme. Minä unelmoin sellaisesta kokoomuksen johtajuudesta, jota Ilkka Suominen osoitti viedessään meidät Suomen EU-jäsenyyteen, uskaltaessaan ensimmäisenä siitä puhua. Minä unelmoin sellaisesta kokoomuslaisesta johtamisesta, jota Sauli Niinistö osoitti talouden hallinnassa ja valtion talouden tasapainottamisessa. Ja minä unelmoin sellaisesta arvo- ja kansainvälisestä johtajuudesta, jota Jyrki Katainen on meille viimeisen 10 vuoden aikana osoittanut. Haluan johtaa kokoomusta innostavalla, positiivisella tavalla. Te muistatte pienen puhelukierroksen viime viikkojen aikoina. Se oli hieno tapa kiertää kenttää, mutta on pakko kertoa yksi anekdootti legendaarisesta puhelusta. Kesti noin 4-5 esittelyä ennen kuin meni jakeluun, kuka toisessa päässä oli, koska puhelu tuli tuntemattomasta numerosta. Sitten, ai, Alex, terve. Kuule, me ollaan tässä yhdistyksen virkistäytymismatkalla Tallinnan lautalla. Ja meno oli niin loistava, että kaveri muisti puhelun oikein hyvin ja tuli siitä tuossa äsken keskustelemaan. Toinen pointti, vaalien voittaminen. 10 kuukautta on meille kokoomuksessa ja Suomelle historiallista aikaa. Ensin oli EU-vaalit, me voitimme ne. Nyt on kokoomuksen puheenjohtajuusvaalit, kävipä tässä miten tahansa, me voitamme ne. Ja sen jälkeen eduskuntavaalit 2015. Me olemme mukana tässä liikkeessä muuttaaksemme maailmaa, kehittääksemme meidän omaa arvomaailmaa ja Suomea sen mukaisesti. Me olemme haastavassa tilanteessa kaikin puolin. Mitä te olette mieltä? Haluatteko te, että seuraava pääministeri on keskustalainen? Haluatteko te, että seuraava pääministeri on perussuomalainen tai sosiaalidemokraatti? Minä en sitä halua, vaan minä haluan, että seuraava pääministeri on joku meistä 3. Vaalien voittaminen vaikeina aikoina ei ole helppoa, ja meidän on saatava liikkuvat äänestäjät meidän puolelle, koska kokoomuksen peruskannatuksella me emme vielä toistaiseksi voita vaaleja. Me voimme tehdä tämän
uuden nousun yhdessä. Me emme ole ostopuolue, me emme ole myyntipuolue, vaan jyrkin tiellä me menemme arvot edellä ja kannatus tulee aivan varmasti perässä. Kolmas tapa, jolla me tehdään voitto, on kokoomuslainen politiikka. Me olemme tehneet vaikeita päätöksiä, olemme eläneet talouskriisin aikaa. Edessä on minihallitusneuvottelut, jotka uskon, että menevät hyvin, koska tällä hetkellä me tarvitsemme kahta asiaa Suomeen. Yksi on poliittinen vakaus ja toinen on talouspoliittinen ennustettavuus. Sen takia kehyspäätökset tehtiin ja sen takia kehyspäätöksistä pidetään kiinni. Me lähdemme uuden kasvun tielle, mutta ennen vaaleja meidän on kerrottava, mitä on kokoomuslainen politiikka, mitä me tekisimme, jos me yksin saisimme päättää. Minulle se on arvojen puolelta vapautta, vastuuta ja oikeudenmukaisuutta. Talouden puolella se on työllisyyden parantamista ja kasvua, yrittäjyyttä, työn verotuksen alentamista ja oikeudenmukaista yhteiskuntaa. Ja turvallisuuden puolelta me olemme Suomen kansainvälisin puolue. Me olimme se ensimmäinen, joka uskalsi liputtaa EU-jäsenen puolesta, ja me olimme se ensimmäinen, joka uskalsi liputtaa NATO-jäsenyyden puolesta. Nyt on myös erittäin tärkeää, että me kokoomuslaiset, jotka kannatamme NATO-jäsenyyttä, uskallamme myös puhua siitä avoimesti, maltillisesti ja rauhallisesti. Se lisäisi meidän turvallisuutta, se lisäisi meidän päätöksentekovaltaa. Sen takia meidän on osoitettava johtajuutta ja saatava myös sekä valtion johto että kansalaismielipide kääntymään. Ei NATO-jäsenyys hyssyttelemällä parane. Ja sitten lopuksi, hyvät ystävät, se neljäs pointti, eli lupaus. 3 vuoden kuluttua itsenäinen Suomi täyttää 100 vuotta. 4 vuoden kuluttua kansallinen kokoomus täyttää 100 vuotta. Minulla on unelma, että Suomi on silloinkin maailman paras maa syntyä, elää ja kuolla. Se maa, jota olen niin ylpeänä saanut ympäri maailmaa edustaa, josta olen saanut tarinaa kertoa. Heille, jotka ovat menettäneet luottamuksen Suomeen. Heille, jotka iloitsevat madon luvuista. Ja heille, jotka lietsovat pessimismiä. Minulla on vain yksi viesti. Ei tätä maata olla koskaan marisemalla rakennettu. Jos meidän on maa uudesta luotava ja sen menestys, niin se tapahtuu vain tulevaisuuden uskolla, osaamisella, luovuudella ja ahkeruudella. Kokoomus ei ole vain menestyjien puolue, vaan se on, me olemme koko Suomen puolue. Meidän on oltava rehellisiä meidän arvoille. Me haluamme hyvinvointia, ei holhoamista. Me haluamme tasa-arvoa, ei tasapäistämistä. Me uskomme ihmiseen ja me uskomme Suomeen. Tämä ihminen seisoo nyt teidän edessä ja pyytää nöyrästi teidän luottamusta. En ole tämän vaalikampanjan aikana luvannut mitään kenellekään, mutta nyt lupaan. Lupaan, että jos minut valitaan tähän tehtävään, niin tulen tekemään työtä joka ikinen päivä sen eteen, että me yhdessä onnistumme tässä joukkueessa. Ja teidän tuella voin onnistua. Viimeiset 6 viikkoa on olleet erittäin hektistä aikaa kentälle, itselleni ja erityisesti perheelleni. Samalla se on ollut monella tavalla palkitsevaa ja jännittävää aikaa. Suoraan sanoen, olen tullut ulos omalta mukavuusalueeltani uuteen seikkailuun. Tämä on ollut aivan huikea elämys. Se on ollut yksi elämäni hienoimmista 6 viikosta. Haluaisin kiittää Paulaa, haluaisin kiittää Jannea ja heidän molempia tiimejä.
haluaisin kiittää koko kenttää siitä työstä, mitä me kaikki ollaan rehdissä hengessä tehty kokoomuksen eteen. Mä oon tämän kampanjan aikana sanonut usein, että tässä kisassa on vain yksi voittaja, ja se on kokoomus. Olin oikeastaan väärässä. Tässä kisassa on kaksi voittajaa. Yksi niistä on kokoomus, ja toinen niistä on Suomi. Eli hyvät ystävät, muutaman minuutin päästä me kaikki äänestämme. Ja kokoomuslaisessa hengessä me äänestämme omalla sydämellä ja omilla aivoilla. Ja tapahtupa tässä kisassa mitä tahansa, niin parin tunnin kuluttua kokoomuksella on uusi puheenjohtaja. Ja jokainen meistä seisoo sen puheenjohtaja takana 100-prosenttisesti. Kiitos, Takke.